Lohko H. Siellä pelasivat Argentiina, Kroatia, Jamaika ja Japani. Tässäkin lohkossa ennakkoon arvioitiin, että Argentiina ja Kroatia ovat ilman muuta ne kaksi vahvinta joukkuetta. Olihan ne joukkueilla Batistuta ja Suker maalipyssyinä ja maalin tekijöinä alkusarjassa. Näin lähtee jälleen vastaisku, jonka aloittajana Gallardo. Gallardo antaa sivun Ortegalle, sitten Pineda ja avausmaali, se on siellä vasemmalla jalalla. Hieno Hector Pinedan nosto ohi maalivahti Drazen Ladicin. Ortegan syöttö on maukas. Se on loistava. Soldo hyppää turhaan ilmaan ja Pineda sijoittaa varmasti etuilanurkkaan. 1-0. Argentiina johtaa ottelua. Gallardo varmasti yksi näistä, joka lähtee antamaan tätä vapaapotkua. Batistuta myös pallon takana. Ladicilla tiukka paikka. Gallardo nostaa suoraan muuriin ja sieltä pääsee Ortega vetäisemään. Argentiinan 2-0 johtomaali oli aika lähellä 44 minuutin kohdalla. Ja lohkon H-lopputilanteeksi muodostui se, että Argentiina ja Kroatia menivät jatkoon. Jamaika ja Japani putosivat kisojen ensimmäisessä vaiheessa pois.